No niin, tervetuloa uuteen videoon. Me ollaan nyt täällä Kotkaharjulla heittämässä Joroisissa. Ja heitä tässä nyt eka tää helpompi leiska, eli valkoinen layoutti ja sitten vähän tällaista lämpää vähän niinku tähän alkuun. Ja sitten myöhemmin heitetään toi, onko se nyt sininen ja siellä on vähän vaikeampaa väylää. Molemmista kuvataan video ja nyt sitten tästä valkoisesta layoutista ekana. Mennään tosiaan heittojen pariin vaan. Eka väylä on 85 metriä par 3 ja pitää aika tiukasti päästä tuonne oikealle, niin heitän Essensellä. Koitan rystyllä sellaista kivaa plättinä laittaa sitten. Kuka ankeutta näköjään ekan väylä. Ei oikein nyt. Joutti aika pahaa paikkaa alun sieltä, kun oli tää puu vähän ees. Mitä? Mitä tämä on? Just joo. Ei se sitten riittänyt, että olisi ollut bogi tuosta, mutta se on sitten tupla nosto. Meitsi, että Innovan Caymanilla hain tosta hyssäreittiä. Se on ehkä varmin reitti tosta. Vähän osu ikävästi puuhun, vähän liian tiukka heitto, mutta kyllä tossa putilla olla. Ai ai ai, no se on nosteltava paari tästä kakkospäivästä. Ei mikään ehkä paras startti, mutta kyllä se tästä lähtee. Joo. Se on ainakin tarpeeksi pitkä, mutta voi olla vähän liiankin pitkä. Eikö yksi puu vasemmalle? Siitä vaan. Siellä taivahalla. On kyllä pakko sanoa, että on komeat maisemat ja paljon tilaa täällä heittää. Nyt olisi niin kuin väylä 4 ja olisi tää nyt olikaan pitkä. 138 metriä par 3 tuonne noin jonnekin. On kyllä tosi vaikea väylä nyt. 138 metriä, hirveä vastatuuli. Lähetään Star Ternillä katsoa. Annetaan kivasti hysseä. Ei oo todellista, se on ollut ihan täydellinen heittelun tapuus. Nyt on pelattu 4 väylää, ollaan 5 väylällä ja on niin rajut lukemat tullut äskeisestä väylästäkin, tuplabogi ja eka väylää, vähän ikävä tuplabogi, niin plus 4:ssa mennään, mutta ei tästä muuta kuin suunta ylöspäin. Nyt vaan börönjuna käyntiin. Nyt on 29 metriä, par 3. Heitää T-birdillä tuonne semmonen hysseheitto. Vittu mä oon niinku oikeesti. Ei niinku lähe. Joo, no ei siinä sitten. Pelattuna 5 väylää ja tulos on plus 5, että nyt tulee bogia ja tuplabogia ja sitten muutamat paarit tulee. Nyt pitäis oikein saa vähän paremmasta tää peliä. Oikein noin drive oikein osuu. Niin. Nyt tossa tämmönen forella en varmaan tonne pääse, et 75 metriä ylämäkeä tonne. Varmaan heittää rystyä semmonen ylikääntävä tonne, et katellaan Essensellä katellaan, siis heitetään. No se on siellä. Come on, oisko nyt böröä vihdoin?
Kuutko oli se ainakin kovaa tahtia. No, ei mikään paras. Nyt on tosiaan pelattu 7 väylää, ollaan matkalla 8 väylälle. Ja tosi haastavaa ainakin ollut myös tää valkoinenkin layoutti täällä, vaikka tän pitäisi olla helpompi, niin on tuon haasteita tääkin. Ja kun ollaan ensimmäistä kertaa täällä heittämässä, niin vielä vaikeampaa, niin ei oikein ole niinku tutustunut rataa mitenkään, niin lähtee vähän niinku aina sokkona heittämään väyliä, mutta kyllä tästä varmaan ihan hyvä kierros tulee, että +4 nyt, että se ei ole hyvä tulos, mutta jos nyt böröjä alkaisi saamaan vähän ja tasoittamaan vähän tota peliä paremmaksi. On muuten hyvä. Pitäisi olla aika hyvä. Täältä löytyi millistä CD. Ja sinne niin, toinen börö nyt alkaa vähän saamaan jo tota plussaa tililtä pois. Come on. Niinku lähettiin vähän takkiaukille ja hakee eagle, niin heti ensimmäisiin puihin ja paaria sit lähettiin pelaamaan. Vähän matala, mutta muuten ihan jees. Ei tässä tuu oikeesti mitään. Menee. Ja viimeiseen puu. Totta kai, totta kai. Varmaan liian pitkä, mutta varmaan ei jees. Kuva. Mihin nää tänään menee? Ei ainakaan pönt. Ei tosta vaan, niin miten tossa voi päästä kutille? Menee jo. Ah. Mene. Atomissa. Taitaa olla börö. Täältä löytyy ihan atomista kiekkoja. Sieltä on tommonen kiva netti ja hanskat maa. Ai ai. On kyllä pakko myötä, että on hieno rata, mutta on myös haastava, että ei tässä mitään parhaimpia heittoja tullut ja ei nuo drivit ole ehkä mitään parhaimpia ollut, mutta tästä se vaan ilon kautta eteenpäin. Pari väylää vielä eessä ja tulossa varmaan jotain +1 tai +2, että sillasta. Tännehän tää milli meni, taas on sun lippu, se oli se ääni mikä kuului siinä tiile, mutta nyt taitaa olla tulos ehkä jotain +1, jotain sellaista, mutta äskeiselle väylälle otin paarin, mutta heitin sitten jokeen essensä ja se jäi sitten sinne, kun tuo on niin syvää ja mutasta tuo vesi, niin ei sitä nähnyt sieltä, mutta no ei voi minkään, varmaan +1 taitaa olla nyt tulos.
muuten piru hienot maisemat. Tää on kyllä niinku tosi hieno rata, pakko myöntää, mutta siitä ei pääse niinku yli eikä ympäri. Tosi hieno maasto ja paljon niinku korkeuserojakin. Ja mörriäkin löytyy aika paljon. On kyllä nyt loistavat tiipärit täällä, ettei niinku yhtään lunta ja hyvä heittää. Nyt ollaan väylällä 17 ja nyt tässä on par 435 metriä. Tonne jonkinnäköinen doglegi vissiin lopussa. Eihän siinä lähdetään heittää. Ei. No. Täällä tää videon loppu. Mitä? Vittu milliin täältä? Millä tuurilla? Millä taidolla yhtäkkiä? Let's go! Toivottavasti tämä on tämän päivän viimeinen, tai tämän kierroksen viimeinen putti. Katsotaan, sen pojan käy. Sellainen kierros tällä kertaa. Tuo on nyt tää valkoinen leiska jo. Oli kyllä haastavuutta myös ja ei oikein osunut noin drivitkaan, niin se toi omaa haastavuutta lisää. Niin. Mutta nollaan jäätiin, että saatiin kumminkin ne plussat tililtä pois. Mutta tää video varmaan alkaisi olla tässä, joten muistakaa tilata kanava, tykätä videosta, kommentoida jotain siistiä. Ja mä näen sit seuraavassa videossa, se on moro! Before I see you again.